Kiitoksia, kiitoksia ja tervetuloa Evolutiikan kolmannelle luennolle. Tänään me kerrotaan geologisen aikataulun keskeisimmät judanssit. Kuinka moni osaskaan tämän geologisen aikataulun vielä? Neakin osaa, hienoa, ja Miia, Laura, loistavaa. Otetaan pikaisesti tässä yhteen ääneen 1-3 nyt. Prekambri, Kambri, Ordoviki, Siluri, Devoni, Kivihiili, Permi, Trias, Jura, Liitu, Tertiääri, Kvartääri. Siinä Devoni, Kivihiili, Permi, nämä niin sanotut periodit. Ja näitähän kutsutaan suomeksi jaksoiksi näitä periodeja. Vähän niin kuin lukiovuosi jaetaan 5 jaksoon, niin nyt nämä on sitten ikään kuin tämän meidän geologisen menneisyytemme niin jaksoja. Ja tapana on niputtaa nämä periodit vähän isommiksi kokonaisuuksiksi, vapaan tonne otsikoksi, että periodi, joita kutsutaan eoneiksi, ja tämä eoni taas on suomeksi suurin piirtein sama kuin iäisyys. Missä vietät iäisyytesi? Ja ei ne nyt oikeasti kyllä mitään iäisyyteen verrattavia ole, mutta noihin eoneihin liittyy sellainen muistisääntö kuin 1, 2, 3 ja loput. Muistaaks joku, mitä tämä oikein tarkoitti tämmönen? Ja alimmat lähti. Ja ylimmät 2, sit 3 ja sit loput. Aivan oikein. Hienoa, että siis koska sä oot käynyt Mansa ykkösen? Niin. Ja muistit edelleen upeista. Onko se tullut Mansassa vai? Joo, Mansa ykkösessä. Tää, nyt ne teistä, jotka ei ole Mansa ykköstä käynyt, niin teillä tässä sitten on pieni murakka. Nää kannattaisi nyt päntätä sitten nuppiin. Täällä Pisa kakkosessa me ei näitä nimittäin nyt sitten enää jauheta. Mutta onko sulla Mansa ykkönen vielä suorittamatta? Oh. Joo. Niin siellä sä sitten opit nää. Että... Mutta ne on tuolla meillä sitten... Verkossa kaikki muistamiskikat, juuri tällaiset 1-3 ja loput ja nämä muut, että voit sieltä katsoa, mutta toi oli ihan hieno meteltä, että tämä yksi kausi yksin, tämä alimmainen, muodostaa elämän esiajan, eli proterozoisen eonin. Et kun nämä periodit osaatte, niin sitten on helppo sen jälkeen näitä muita juttuja tässä. Mä oon noin 1-2-3. Ne on sitä, että kun näitä periodeja jaetaan nyt tämmöisiin vähän isompiin kokonaisuuksiin, joista käytetään nimeä eonit, niin tämä alimmainen kausi yksin muodostaa elämän esiajan, eli proterozoisen eonin. Sitten hypätään tänne listan yläpäähän. Nämä kaksi ylintä kautta muodostavat elämän uuden ajan, eli kenozoisen eonin. Sitten otetaan toi numero 3 ja nämä seuraavat 3 kautta täältä alaspäin muodostaa elämän keskiajan, eli mesozoisen eonin. Napaan vaan mesots. Ja kaikki mitä nyt jäi jäljelle ovat sitten elämän vanhaa aikaa, eli paleozoista eonia. Sitten kun lähtee suoraan se talo, niin pitää välilläkin päivänä. Sen takia, että tässä on tämmöinen hirveän hieno muistisääntö, että 1, 2, 3 ja loput, että 1, 2, 3 ja kaikki mikä jää jäljelle on Silloin voit lähteä tuolta ylhäältäkin, jos siellä olisi joku yksi, mutta ei siellä ole sitä yhtä. Täytyy tämmönen pieni ikään kuin älyllinen akrobatia tähän nyt sitten viritellä. Nämä kyseiset eonit ovat nyt selkärankaista evoluution, tai ylipäänsä eliökunnan evoluution kannalta sitten aina jonkun eliöryhmän valtakautta. Tämä esiaika täällä on yksisoluisten eliöiden valtakautta. Alkujaan tuollaisten alkeistumallisten bakteerimaisten ja loppuvaiheessa varmaan ihan nykyisiä bakteereita vastaavien nörkkien kaltaisia. Ja sitten lopulta aitotumallisia, eli ihan tällainen meidän solun tyyppinen yksisoluisten eliöiden porukka täällä proterozoisen eonin aikana kehitty. Ja sen lopussa tuli sitten suvullisen tai oikeastaan monisoluisen elämän aika ja suvullinen lisääntyminen, jossa on sitten eri sukupuolet. Tämähän on aika jännä asia, että sukupuolia nyt sattuu olemaan 2.
voidaan ainakin kuvitella semmoinen tilanne, että sukupuolia olisi vaikka 7 ja tarvitaan saada ne kaikki 7 samaan vuoteeseen sähläämään, että tuota saadaan jälkeläisiä. Mutta niin kuin olette huomanneet, niin riittävän vaikeaa on löytää se oikea ihan tässä niin kuin kahden sukupuolenkin elämän sotkuissa. Mutta kuitenkin, niin tämä on aika jännä asia, että siitä tuli nyt sit tästä lisääntymisestä sillä tavalla suvullista, että siinä on vain 2 sukupuolta. Jotenkin mä voisin ajatella, että geneettisesti olisi ehkä vielä enemmän sellaista niin kuin geneettistä korttipakkaa saataisiin kunnolla sekoitettua ja kauhean rikkaasti mutaatioita tuotua mukaan, jos sukupuolia olisi todella vaikka 7. No, mutta sitten täällä kambrikaudelle tultaessa, niin toi suvullinen lisääntyminen oli sitten vakiintunut. Ja kyllähän toi suvuton lisääntyminen kulkee tässä rinnalla kaiken aikaa, että vaikkapa jäkälät lisääntyy murusista ja tohvelieläimet jakautumalla. Esimerkiksi vaikka lampipolyyppi, sellainen polttiaiselä, joka on sukua noille koralleille ja meduusoille, niin kun sen pistää tehosekottimeen ja pieneksi silpuksi, niin jokaisesta yksittäisestä solusta kasvaa uusi lampipolyyppi. Se on tällaista suvutonta lisääntymistä. Se on aika kiva, kun olisi bensa-asemalla tankkaamassa autoa, niin tuo tuntuisi jotain tuolla lahkeessa, jos ravistaa, niin siellä tulisi sellainen pieni vilpas, joka lähtisi vipittää. Semmoista olisi suvuton lisääntyminen. No, tämä seuraava aikakausi sitten oli nimenomaan kalojen ja sammakkoeläinten valta-aikaa. Sen mä saan tähän mahtumaankin tähän. Tää oli nämä kalat ja sitten tämmöinen Amerikan serkku Sam Makkonen. Sammakkoeläimet. Sammakot sinänsä ovat vasta sitten paljon myöhäisempää perua. Oikeasti niin kuin toi sammakoiden ryhmä syntyy vasta täällä elämän keskiajalla, mutta sammakkoeläimiä niin on täällä. Esimerkiksi salamanterit on sammakkoeläimiä. Sellaiset kuin matosammakot, jotka on sitten tässä siellä vähän kärmemmäisiä olentoja, on toinen. Mitä noi proterotsoinen tai toi kausi, niin mitä eläimiä siellä on? Silloin ei vielä ollut oikeastaan eläimiä ollenkaan, vaan oli yksisoluisia otuksia. Ja ne oli enimmäkseen alkeistumallisia suurimman osan ajasta. Bakteerithan on niitä alkeistumallisia. Ja sitten proterotsoisen eonin loppuvaiheessa tuli sitten aitotumalliset yksisoluiset, joista vaikkapa tohvelieläin. Se on vähän virheellinen nimi oikeastaan se tohvelieläin, koska se on yksisoluinen, se kuuluu protoktistoihin. Mutta aitotumallinen. Sellaisia täällä. Siis tää on yksisoluisten valtakausi. Ja sitten täällä monisoluisten valtakaudella paleotsoisen eonin aikana, niin kalat ja sammakkoeläimet oli tämä varsinainen valtiasryhmä. Me sitten myöhemmin katsotaan vähän, miten niitä radiaatiot yksityiskohtaisemmin on oikein tuolla tapahtunut. Ja sitten mesotsoisen ajanjakson valtiaita oli noin mateliat. Eli tää on se dinojen valtakausi, toi mesotsoinen eoni. Ja kenotsoisen eonin aikana sitten linnut ja nisäkkäät pääsi valtaan, kun näistä dinoista lopulta sitten lähti henki, nirri pois. A missä dinot kuoli? Ne kuoli siihen, että avaruudesta tipahti meteoriitti tuonne Meksikon lahdelle. Ja tuhosi sitten 95% kaikista eliölajeista. Ai jos yhteen kohtaan tippuu joku nökäre, niin koko maailma elukat kuolee. Kyllä, näin siinä kävi. Ja tosiaan niin tuolla noin linnut ja nisäkkäät, mä paan tuohon linnut plus nis. Joo, Meksikon lahti, niin toi Yucatanin niemimaan pohjoisosa on sen siis nykytutkijoiden käsityksen mukaan. Tuolla on Meksikon lahti ja tuolla on Florida. Niin täällä on Yucatanin niemimaa. Niin toi alue tuolla on se kraaterin iskeytymä paikka. Ja se on varmaan joku 500 kilsaa halkasijaltaan, jos nyt oikein noita mittakaavoja muistin. Vai olisiko peräti jotain 1000 kilsaa toi? No 500 taitaa olla lähempänä totuutta. Että ei se mikään ihan pieni reikä ole. Ja se on aiheuttanut sitten semmoisen ikään kuin ydintalven tänne maapallolle. No mitkäs nämä oli nämä maailmanhistorian suurimmat sukupuuttoaallot, joita on 5 kappaletta? Liitukauden loppu siis oli yksi niistä, jossa dinoista päästiin eroon. Joo, Ordoviki on yksi. Joo. Sieltä niitä tulee Ordoviki, Devoni, Permi,
Trias oli sitten ja liitu, tuossa tuli esille. Eli nämä geologiset aikakaudet ovat päättyneet valtavaan sukupuuttoaaltoon. Ordoviki, Devoni, Permi, Trias ja liitu. Ordepetri ja liitu. Sanokaas kaikki yhteen, jos olen nyt. Ordepetri ja liitu. Ordepetri ja liitu. Liikuttakaa vähän kasvoljaksi, niin saatte tuonne motoriseen muistiin. Maistellaan tätä ihanaa sanahelinää, jos olen nyt. Ordepetri ja liitu. Ordepetri ja liitu. Tämähän oli siis tällainen suomalais-vietnamilainen tutkijaryhmä, joka keksi maailmanhistorian pahimmat sukupuuttoaalot. Sillä oli tämä Orvokki-niminen naisedustaja, joka oli karski, siksi häntä kutsuttiin leikkisesti Ordeksi. Sitten oli Petri-niminen, tämmöinen ihan kiltti pieni poju. Ja sitten vietnamilaisvahvistus Lee. Ja nämä porukalla tuolla ovat penkoneet sitten ympäri maailman tutkimassa erilaisia fossiiliaineistoja ja havainneet, että hahaa, kauheita sukupuuttoaaltoja näiden kausien lopussa tapahtui. Ja näistä kaikkein pahin on toi permikautinen sukupuutto, joka tuhosi tosiaan siis 95% kaikista eliölajeista Helsingin väestörekisterikeskuksen suorittamien laskelmien mukaan. Ja sitten taas tämä liitukausi on toinen tämmöinen kaikkein kauhein. Ja eräiden lähteiden mukaan täällä on tuhoutunut yhtä paljon lajeja. Mutta sitten on jotain muita lähteitä, joissa puhutaan, että täällä nyt on tämmöinen 60% eliölajeista kuollut sukupuuttoon. En mä tiedä tosiaan, mikä väestörekisterikeskus näitä käy laskemassa, mutta tämmöisiä arvioita nyt kuitenkin on. No sitä nyt ei tiedetä. Siis se, mä veikkaisin, että tää on ehkä semmoinen luotettavampi. Mutta olennaista on se, että nämä jokainen on ihan kauhean vakava sukupuuttoaalto ja Permi on kaikkein kauhein. Liitukausi on sitten ollut vähän vähemmän kauhea, mutta hirveä sekin on ollut. Et ehkä näissä on sellainen, tai ei ehkä, vaan näissä on sellainen pieni sävyero, että tämä liitukauden sukupuutto olisi todennäköisesti ihan sellainen niksnaks juttu. Se todella tipahti se kirjoituspöytä päähän tuolta avaruudesta. Mutta permikauden sukupuutto on vaatinut 80 000 vuotta yhteensä. Ja se on karkuun päässeen kasvihuoneilmiön tulosta. Mä näytän teille todennäköisesti ensi kerralla sellaisen videon tästä Permin sukupuutosta, jota me Mansassa katsottiin, Mansa ykkösessä, niin kuin pikkasen matkaa. Mutta siinä on sellainen idea, että tuolla permikauden tietämissä Siperiassa sellaiset valtavat laakiobasalttista siis tulivuoren purkaukset, jotka tuottivat valtavia laakiobasaltteja sinne, niin sylkivät ilmakehään niin paljon hiilidioksidia, että keskilämpötila maapallolla nousi +5 astetta. Ja sitten kun se nousi +5 astetta se keskilämpötila, niin silloin tuolla valtamerten pohjassa olevat metaanihydraattiesiintymät suli. Ja sieltä vapautuu ilmakehän kauheat määrät metaania, joka on siis tieteelliseltä nimeltään pieru. Ja nyt nämä kaksi lämpötilan nousua yhdessä ovat sitten 10 astetta lisälämpöä. Ja silloin sitten kuoli porukkaa sukupuuttoa. Että näin merkittävät lämpötilaheilahdukset niin voivat sitten johtaa tällaisiin tilanteisiin. Ja nyt tämä ihmiskunnan kasvihuonekaasun vaikutus alkaa sitten varmaan olla sitä samaa luokkaa kuin mitä tämä on ollut, tämä permikautinen tulivuorten purkaussarja. Tässä on ihan selvästi tämmöinen sukulaisilmiö nyt käsissä, että voi olla, että tällaiset kasvihuoneilmiöön liittyvät asiat laukaisevat sitten jotakin tällaisia näin voimakkaita itseään kiihdyttäviä noidan kehiä. Täällä tertiäri- ja kvartaarikauden osalta historia tunnetaan aika hyvin, koska nämä on näitä tuoreempia ajanjaksoja. Muistatteko, mihin lyhyempiin jaksoihin tertiäri ja kvartaari sitten jaetaan? Ne on nimeltään epokkeja. Niin oli. Muistatko koko lista? Sieltä taisi tulla. Oligo, mio, plio. Pleisto ja Holo. Näissä on kaikissa sitten täällä tää seeni perässä. Nämä on
todella tämmöisiä hirveän lyhyitä kausia. Tämä epokki tarkoittaa huijaus. Wait an epoch. Odotan ihan pieni huijaus. Ja kuitenkin näin ihmisen näkökulmasta, niin näistä osa on esimerkiksi 30 miljoonan vuoden mittaisia. Muistaakseni toi mioseeni esimerkiksi on sellainen. Että ei nämä nyt ihan huijauksia ole, mutta kuitenkin. No, maistellaan vielä näitäkin yhdessä. Paleo, eo, oligo, mio, plio, pleisto, holo. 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 Siinä ne. Näistä kyseisistä kausista toi pleistoseeni on sitten se, mikä on meille kauhean läheinen. Sen takia, että se on muokannut nämä Fennoskandian pinnanmuodot hienosti. Se on tämä viimeisin jäätiköitymisvaihe. Tarkoitan viimeisin jääkausi, joka alkoi suurin piirtein 3 miljoonaa vuotta sitten. Joidenkin lähteiden mukaan 2 miljoonaa vuotta sitten, mutta so not. Ja tämä päättyi vain 10 000 vuotta sitten, joka on ihan naurettava hirveän lyhyt aika. Että toi on aivan tällainen käsin kosketeltava, että justiin jotakin tämmöisiä Jeesuksen syntymään liittyviä aikoja tässä jo melkein menetään 10 000 vuotta sitten. Ja jääkö jotain kysyttävää? Olenko mä kirjoittanut jotain? Mikä toi vikaa? Tässä vai? Niin. Tämä on plio. Plio tossa. Paleo, eo, oligo, mio, plio, pleisto, ho. Käydäänkö ne numerot läpi? Käydään ne numerotkin tässä läpi vaikka saman tien jo. Mut näin ollen pleistoseeni pitäisi sitten teidän tajunnassanne aina liittää mammutteihin ja villasarvikuonoihin ja sitten siihen, oliko se nyt otsi vai mikä se oli, joka löytyy Alpeelta, se semmonen mies sieltä jäätikköön hautautuneena, se muinainen ukkeli. Tämmöset on hauskoja asioita. Suoritan saa tulla pyykimään. Ei saa tulla vielä pyykimään. Selvä. Eikö en mä tiedä. Mä pyyhin heitä täältä nää eonit pois. Nää kaikki löytyy sieltä kyllä verkosta sitten kanssa. Ja sitten tuolla Mansan, niin on meillä tämänkin kurssin. Siellä videoluentoalueella on kuulkaa se Mansan tunti, jossa nää sitten päntätä. Et jos haluatte käydä verestämässä vanhoja silmiänne, niin käykää tsekkaamassa. Se on ihan suora oppituntitallenne siitä, mitä me päntättiin ne kaudet siellä Mansan ykkösessä. Sitten vuosiluvut on tosiaan tällainen jänskä asia, että milloin mikäkin kausi on alkanut ja päättynyt. Ja juttuhan on niin, että tämä prekambrikausi, sen alkuajankohdasta ei tarvitse välittää, koska se on alkanut silloin, kun maapallo syntyi, eli suunnilleen 5 miljardia vuotta sitten. Meitä siis kiinnostaa oikeastaan se, että koska alkoi kambrikausi. Ja muistatko sä mette nämä numerot? 600. Älyttömän hienoa. 400. Sitten tuli 345. Tässä on toi 405 on tässä Devonissa. Niin siitä tuli 345. Aivan oikein. Nyt tulee 280. Nyt tulee... Sitten tuli 180. Yes. Sitten 130. Joo. 63. Ei kun 63. Joo, näin on. Ja tässä oikeasti ei ole nyt hirveen nuukaa, että mitkä ne nyt sitten ihan tarkkaan ottaen nämä numerot on, koska eri lähteissä on taas hiukan erilaisia numeroita. Mutta tämä on ihan yksi tämmöinen hyvä ja aika yleisesti vastaan tuleva lista. Muistitko sä miettinen ihan oikeasti? Niin, älyttömän hieno hommeli. Mä luulen, että teistä varmasti siellä lymyilee keskuudessanne muitakin, jotka muistaa. Tässä oli siis sellainen tarina, että kaikki alkaa seksistä eli kutosesta ja pitää vaan muistaa, että nämä on niinku satoja miljoonia vuosia, mitä täällä tarkastellaan. Tämä on 600 miljoonaa vuotta sitten, kun kambri alkoi. Ja kaikki alkaa seksistä, mekin olemme jokainen saaneet siitä alkumme. Ja sitten täältä lähdetään täältä kutosesta takaperin 6, 5, 4, 3 tällaiseen hienoon henkilöautoon nimeltä Peugeot 405. Ja mä piirrän sen nyt tohon. Tää on siis nyt se Peugeot 405. Ja sitten sieltä Peugeot 405 tullaankin etuperin ulos. Kun sinne mentiin siis 543, niin nyt tullaan 345 ulos. Ja
mikä tuossa on tuo jääkausi, tuo kolme ja sitten? 3 miljoonaa vuotta sitten, viiva 10 000 vuotta sitten. Ja sitten kun sieltä tullaan etuperin ulos sieltä Peugeot 405, niin sen jälkeen, tai sieltä ei tule ulos yksi henkilö, vaan kaksi. Ja näillä kahdella on toi peliongelma. Eli nämä on 2-8-0. Tähän oli se asia. RAY, raha-automaattiyhdistys, pölli niiden rahat. Ja sitten se, mitä ne menettää, niin on tästä 8.5. Eli toi asia, että 8 jaettuna 2 ei suinkaan ole 4, vaan se on 3, kun tohon pannaan toi leikkaa tästä. Eli ne häviää 8.5. Ja sitten sen jälkeen siellä kasinolla, anteeksi, tohon piti panna. Sen jälkeen kasinolla ne toistaa tämän virheensä 100 pienemmin panoksiin. Tässä on 100 kasinolla. Ja taas ne häviää siitä 8.5, eli 130 on tuloksena. Tämähän on peliriippuvaiselle tyypillistä, että loppuun saakka pitää möhliä. Ja sitten tämän jälkeen niin tämä tarina alkaa taas alusta, eli 6-5-4-3, ihan niin kuin täälläkin 6-5-4-3, mutta nelosta ei kukaan halua, koska se on niin huono numero. Ja näin sen muistaa. Ja ihan hirveän hyvin. Mä en muista mun vaimoni puhelinnumeroa, mutta tässä on 30 numeroa, mä muistan nää ihan yhtä hyvin kuin me teki. Käsittämätöntä. Ja tää on hyvä esimerkki siitä, miten tällaiset muistamistekniikat on itse asiassa kauhean, mitä sitä nyt sanois, hauskoja. Ne antaa sisältöä elämään, tyydytystä, että osasinpas. Ja ei kukaan osaa niinku oikeesti sitä, että milloin joku kaudet on alkanut, mutta ne osaa ehkä joku tarina. Sillä lailla. No vielä yksi juttu näihin sitten liittyy näihin geologisen historian vaiheisiin, ja se on noin mannerliikunnat, että minkä näköisiä... Ei. Nyt mä pyyn. No niin, hankala. No hei, kato sieltä verkkomateriaalista, se on siellä kirjallisessa muodossa kyllä sitten tää geologinen aikataulu. Voi simpura, anteeksi nyt. Mä oon aina niin vauhdikas. Että miltä maailma minäkin kautena on näyttänyt. Tää tulee nyt täällä evolutiikassa sitten sillä lailla mukavasti esiin, että me katsotaan muun muassa dinosaurusten evoluutiota, niin silloin on kiva sitten muistaa vähän, että kun ollaan jossain jurakaudessa, että miltä se maailma oikein näyttikään. Ja täällä oli tällainen asia, että tämä kambrikautinen maailma alkaa koolla, ja se koo tuo mieleen kissan tassun painauma on tämän näköinen. Et siellä on noi varpaat jossain lähellä päiväntasaajan seutua tämmöisinä keskikokoisina mantereina. Ja sitten on valtava eteläinen suurmanner, jonka hieno nimi on Gondwana. Ja siihen kuului täällä kambrikaudella Etelä-Amerikka, Afrikka, Etelämanner, Australia ja Intia. Tää on semmonen kauhea suurmanner, Gondwana, joka on myöskin maailmanhistorian pitkäikäisin manner. Se hajoaa itse asiassa vasta täällä sitten liitukaudella. No alkaa jurakaudella jo, mutta kuitenkin. Ja sitten nämä keskikokoiset mantereet täällä lähellä päiväntasaajaa, niin tuo on Pohjois-Amerikka. Ai tässä. Gondwana. Pohjois-Amerikka, toi on Euroopan ydin, eli Baltian kilpi, johon kuuluu Suomi, Ruotsi, Baltian maat ja Tanska. Ja sitten Venäjän länsiosat Uralvuoristolle saakka. Et ei tässä nyt ihan turhia ollut. Gondwana. Joo, Gondwana. Tupla V. Sitten tämä tässä on Siperia, siis Venäjän itäiset osat. Ja tuolla on suurin piirtein nykyinen Kiina, Kaakkoinen Aasia. Seuraavassa vaiheessa täällä kävi niin, että nämä keskikokoiset mantereet parittain alkoi liikkua toisiaan kohden, ja ne törmäsivät toisiinsa sitten silurikaudelle tultaessa, jolloin maailmaan tuli silmä-silmä-suu-asetelma sopivasti sille luurikauden muistoksi. Eli tästä on helppo muistaa tämä silmä-silmä. Ja noihin parittain törmänneisiin mantereisiin, niin niiden törmäyskohtaan kohosi sitten vuoristot. Toi tuolla on Appalakien vuoristo. Tämä täällä taas sisältää sitten noita Kiinan ja Siperian välisiä. Siellä on Stanovoi-vuoret ja Altai-vuoristo, jotka on varmaan nousseet kyllä vähän uudelleen sitten alppilaisen poimutuksen aikoihin, mutta kuitenkin täällä ne on ekan kerran mennyt.
No sitten tuossa joku mainitsikin, että seuraavassa vaiheessa sitten silmät meni kieroon. Eli törmäsivät toisiinsa, että tämä Devoni-kivihiilikausi molemmat on sitä aikaa, jolloin sitten tässä ikään kuin ihan samalla logiikalla, että pienemmistä osista tulee aina vaan isompia kakkuja. Niin muodostui pohjoinen suurmanner, joka on nimeltänsä Lauraasia. Ja se on saanut nimensä siitä, että toi Amerikan kilpi, Pohjois-Amerikan kilpi on nimeltään Laurentia. Ja nyt täältä Laurentiasta pääsee kävelemään Aasiaan saakka. Eli tää on Lauraasia nyt sitten, tää pohjoinen suurmanner. Eteläinen on edelleen Gondwana. Ja sitten tuossa taisi Lauri muistaa sen, että nämä lähtee täältä törmäilemään toisiaan päin niin, että permikaudella tulee sitten pannukakku eli Pangaia, joka alkaa P-kirjaimella. Kaikki maa. Gaia on maa, pan on kaikki, alkaa P-llä niin kuin permi. Ja permin valtava sukupuuttoaalto on siis tapahtunut tällaisessa tilanteessa, että on ollut varsin vähän matalia merenrantoja esimerkiksi verrattuna vaikkapa johonkin tämmöiseen kambrikautiseen maailmaan. Ja tästä eteenpäin sitten painetaankin takaisinkelausnappulaa niin, että täällä jurakautisessa maailmassa on sitten jälleen saman näköinen tilanne kaavamaisesti kuin mitä oli Devonin kivihilikaudella. Ai jurakaudella? Niin. Eli tänne Pangaian keskelle syntyy ura. Kaudella, jonka nimi on Jura. Sanokaa kaikki, Pangaian keskelle syntyy ura. Kaudella, jonka nimi on Jura. Juuri näin. Ja se ura on tuolla sitten sellainen meri kuin Tethysmeri. Ja täälläkin se oli jo Tethysmeri täällä Devonin kivihilikaudella. Mutta tää on nyt sitten Tethys kakkonen, joka tuolla putkahtaa. Ja niin meillä on taas pohjoinen suurmanner Lauraasi ja eteläinen suurmanner Gondwana. Ne ovat vähän eri, se menee vähän eri kohdasta poikki kuin mistä ne törmäs yhteen, mutta so not. Kaavamaisesti tilanne on sama. Ja sitten tällä liitukaudella käy niin, että toi eteläinen suurmanner hajoaa vihdoin viimein. Pohjoinen suurmanner pysyy vielä ehjänä, mutta eteläinen Atlantti syntyy ensimmäistä kertaa. Siellä lähtee Afrikka ja Etelä-Amerikka eroon ja Etelä-manner huitelee omille teilleen. Eli tämän voisi nyt jotenkin yrittää sitten vaan muistaa. Liitukausi on se, jolloin tämä huipentui. Ja sitten samassa rytäkässä alkaa jo liitukauden lopussa syntyä pohjoinen Atlantti. Ja sitten pikkuhiljaa tuleekin tämä moderni maailma tuolla tertiäri- ja kvartärikausien aikana. Niistä meidän ei nyt niin hirveästi tarvitse välittää, mutta tämä on kiva täältä muistaa tämä ihan mennyt historia. Aika paljon tuohon niin kuin voidaan ripustaa. Jos ajatellaan, että tämä on joulukuusi, tämä periodien luettelo, niin tähän on kauhean näppärä ripustaa nämä kaikki lisävarusteet, koristeet. Se on ihan niin kuin joulukuusi ja nyt me ollaan koristeltu. Ja tämä on hienoa osata ja just täällä evolutiikan puolella tärkeätäkin osata, että sitten pysyy jyvällä vähän siitä, että missä mennään. Et kun mä sanon vaikka lausun sanan jurakausi, niin silloin on kiva, jos teidän ylitse ne pyykkinsäänen niin ikään kuin hengen tuulonen, että te näette silmissänne sen, miten jurakaudella Pangaian keskelle syntyy jura. Tai kun mä puhun siluurikaudesta ja luukalojen esiinmarssista, niin sitten kaikilla taas saa pieni kevyt tuulahdus käy yli, että siluurikausi silmä suu, se oli sen näköinen se maailma silloin. Näin.